Hei, tervetuloa Pikkukirkkoseen. Täällä minun kanssani on Irina, kanttori. Ja tuolla kameran takana on Mono. Ja minä olen Outi. Kuunnellaan hiljaa, kuin kirkon kello soivat pian äänet. Tule Jeesus lapses luo, armon siunaukses suo. Tue pientä horjuvaa, johda tietä oikeaa. Syttyy kynttilä, istumme nyt hiljaa. Jeesus luonamme, valon kuojamme. Loistaa kynttilä, istumme nyt hiljaa. Peetu pihalintu. Tämä Peetu on varpunen. Varpusia on aina ollut ihmisten kanssa. Niin kauan kuin ihmisiä on ollut. Jeesuksen aikaan niitä oli paljon. Itse asiassa tämän Peetun esi-isä tunsi Jeesuksen. Peetun esi-isä oli nimeltään Valtteri Varpunen. Valtteri Varpunen istui temppelin muurilla ja vahti silmä kovana ihmisten liikkeitä temppelin pihalla, sillä ihmisillä oli monesti eväitä mukanaan. Aina välillä heiltä tippui murusia ja se oli Valtterille tärkeää ja mieluista ruokaa. Tänään Jeesuskin tarkkaili ihmisiä ja Valtterista tuntui, kuin Jeesus olisi huomannut hänetkin. Se tuntui hyvältä. Jeesus istui lähellä kiitosuhriarkkua ja katseli ihmisiä, jotka toivat rahaa arkkuun. Ihmisiä kulki jonossa uhriarkulle ja jokainen antoi rahaa. Toiset enemmän, toiset vähemmän. Se oli kiitoslahja temppelille. Oli rikkaita, jotka kaatoivat pussia rahoja ja olivat tyytyväisiä, kun rahojen kirjaajat ihmettelivät. Nuo ihmiset antoivat liikamääräisiä kolikoitaan. Tuohon uhriarkkuun ei kenenkään ollut pakko laittaa rahaa, vaan se oli täysin vapaaehtoista hyväntekeväisyyttä. Niillä rahoilla saatettiin auttaa tai ostaa jotain, johon köyhillä ihmisillä ei muuten ollut varaa. Nyt Valtteri valpastui. Jeesus katsoi erityisen lempeästi erästä köyhää leskivaimoa, jolla oli kämmenellään kaksi vaivaista kolikkoa, ropua. Sen pienempää rahamäärää ei ollut, mutta siinä oli kaikki, mitä leski omisti. Kolikot olivat niin pieniä, että kirstuun tipahtaessaan, niistä tuskin kuului kilahdusääntä. Rahaa kirjaa ja vain vilkaisi leskiä. Jeesus näkee ihmisen sydämen. Jeesus tietää, kuka oikeasti haluaa tehdä hyvää ja jakaa omastaan, vaikkei paljoa jaettavaa olekaan. Kun huolehdit toisista, sinustakin huolehditaan. Ja jokainen on tärkeä, ja jokaisella on paikkansa täällä. Olet Jumalalle tärkeä, olit millainen tahansa. Valtteri kuuli, kuinka Jeesus sanoi opetuslapsilleen. Totisesti tämä leski antoi enemmän kuin yksikään toinen. Kaikki nuo muut antoivat lahjansa liiastaan, mutta hän antoi vähästään. Kaiken, mitä hän elääkseen tarvitsi. Valtterille tuli hätä. Miten tuo köyhä leskivaimo nyt voi ostaa edes leipäpalaa, kun antoi kaiken pois ja Jeesuskin vain puhuu tuossa lahjan suuruudesta.
Valtteri katsoi Jeesusta ja tiesi. Niin kuin Jumala pitää huolen linnuista, hän huolehtii myös köyhistä. Niin sen pitää olla. Herra, suothan meille valtin sydämme, että kantaisimme kuorma toisiemme, että osaisimme hiukan lohduttaa toinen toisiamme, kun on vaikeaa. Isä, äidin anna toistan rakastaa, että lapset aina kodin pitää saa. Ja kun jonkun meistä kutsu taivaaseen, luodutathan muita kuivat kyyneen. Jeesuksen aikaan temppelissä kerättiin monessa paikassa rahaa. Oli myös temppelin menoihin ja kunnossapitoon kirstuja, pappien ruokaan ja vaatteisiin kerättäviä kirstuja ja moneen moneen muuhun tarpeeseen. Meilläkin kerätään Jumalan palveluksessa rahaa. Sitä kutsutaan kolehdiksi. Kolehtirahat käytetään monenlaiseen hyvään tekeväisyyteen ja kristilliseen työhön. Kolehtirahoilla voidaan auttaa ihmisiä niin kotimaassa kuin ulkomaillakin. Meillä kolehtiin antaminen on vapaaehtoista. Jos haluaa antaa yhteiseksi hyväksi rahaa, voi sen tehdä, mutta kenenkään ei ole pakko. Huolehditaan toisistamme ja muistetaan kaikkia läheisiä ja ystäviä lähellä ja kaukana. Puhallamme liekin nyt sammukynttilä, on Jeesus kanssamme. Siunaa päivänne. Hei hei.